Roni Ahonen laukoo Leivo irtokiekossa ja sivuverkoissa kolisee. Nyt tulee Ässille purkupaikka. Raul on vielä yllättävän kaukana S-maalista, mutta kohta varmasti Raul sinne lähtee. Hyvä syöttö tulee Raulta ja hyvä on myös Järvisen yritys ja ei maalia. Maalivahdin alueella ollaan ja sitten on talkoot jälleen valmiit alkamaan. Ei maalia, 0-0 tilanteesta jatketaan hetken kuluttua. Hyvä paikka ja nyt oli määrätietoista pelaamista sinne maalin edustalle. Ennen kaikkea Raulin syöttö tulee S-pelaajan mailan alta nähdäkseni. Ja Järviseltä vielä hyvä yritys rystyltä ujuttaa takaylänurkkaan. Hän pelaa maalin taakse ja S-pyöritys on jälleen valmis. Heden pelannut energistä vaihtoa. Saipa pääsee väliin, mutta ei onnistu purkamaan. Ojamäki laukoo ja Kiilholma painii maalin edessä. Mikko Vainonen on pelannut kyllä todella komeasti oman maalin edustaa. Ahonen, Björkstrand lähtee suoraviivaisesti pystyyn ja sinne hyökkäyssiniselle syöttö tulee. On kuitenkin sen verran hiljainen syöttö, että vauhti pysähtyy. Mankkinen vieressä on Löfqvist vapaana. Mankkinen ei syötä. Björkstrand tuulettaa ja lopulta kiekko on maalissa. Saipa tuulettaa ja sinnehän se lopulta menee vasta hyökkäyksestä. Toisessa erässä Ässät on saanut peliluonesta kiinni, eikä Saipalla montaakaan hyökkäystä, mutta täältä tulee kippari Koho, josta ollaan puhuttu, että hänen täytyy nousta rooliin myöskin hyökkäyspäädyssä. Tämä on sitä pudotuspeliä. Tämä on sitä ja sitäkin vasten, niin uskoisin, että me tullaan näkemään, että siellä on Lojan maali. 2-0, heti perään onnistuu Saipa ja Saipa kentän kokeneen playoff Jyrä tekee maalin. Kova maali tulee Sami Venäläiselle. Loistava haasto kulmassa. Runkosarjassa 27 viimeisen pelin ainoastaan 1 maali. Nyt kun aletaan tosipelin, kaksinkertainen Suomen mestari nappaa. Löytää kiekon kulmasta ja kenenkään vartioimasta saa tulla keskustaan ja ujuttaa kiekon sisään. Ja rännissä on Tommi Jokinen saman tien jo vastassa. Hämäläinen kurvaa maalin taakse, Venäläinen menee maalin edustalle ja viivan kautta Saipa hakee tilanneita. Backman ampuu maalin! Nyt on ratkaisun makua ilmassa ja Hämäläisen kolmoskentällinen onnistuu jälleen maalin teossa. Kiekko käy oikeastaan jokaisella pelaajalla ja viivan kautta sen paikka sahataan ja Simon Backman sykittää kiekon maaliin ja uran toisen pudotuspelin osuman. Maskin takaa Riksman katselee ja etukulmaa tolpan viereen kiekko uppoaa. Vainonen nostaa ja Virkkunen 2-1 tyykää tässä Leivo mukana. Virkkunen oma ratkaisu on otettava ja tässä on ottanut ratkaisu. Luusesta kesken kauden siirtynyt Matterit Virkkunen heiluttaa maalinekkoa. Se on Virkkusen uran toinen pudotus. Nyt pitää sanoa, että katsokaa miten loistavan liikkeen hän tekee heti hyökkäysalueelle tullessa, että hän ottaa vahvasti kiekon keskelle kaventain kohti maalia. Sen jälkeen se ratkaisuvaihtoehto, että jos hän lähtee ampuun, niin hän on aivan loistelijalla paikalla. Amputtaisi pakki hyppää vastaan, niin hän pystyy sitten livuttaa lyhkäsen. Kyllä monesti näkee, että kavennusta keskustaan ei tule 2-1. Nyt on Matti Järvisen paikka ja Järvinen haastaa ja Jackrow! 5-0. Onpa raju lukema kerrassaan ja tulossa olla. Mutta nyt tietysti ihan mukavaa, vaikka peli on lähtenyt päästä näkemään nyt tätä Saipan ylivoimaa. Sitä ei ole pitkään aikaan pelissä nähty. Sansino ampuu ja Rasmus Rinteen ensimmäinen torjunta. Ja sieltä kiekko on jo lähellä maalia, puhelimena on tässä mennyt. Sanotaanko näin, että kaikki 5 Saipa-pelaajaa teki maalin jälkeiset rituaalit tuolla vaihtoaitiolla läpsyttäen, että vähän siltä se näyttää, että he on hyvin vahvoja maalin syntymisestä, mutta ja maalihan se on. Mielenkiinnolla vaan, tuliko tuossa ohjaus ennen kuin kiekko tulee rinteelle asti, että osuuko siinä Järvinen esimerkiksi mailallaan. Marttinen lähtee vielä kerran kääntämään peliä Saipa päätyyn. Nyt pitäisi vedon jo lähteä. Ei onnistu. Kova suoritus kotijoukkue.